No niin, ja oikein hyvää päivää kaikille. Se on suolotella tänään nyt tällä kertaa. Jatketaan Uncharted 4 Thief's Endin läpipeluta. Viime kerralla aloitettiin tämä meidän eeppinen läpipelumatkamme sarjamme, sillä veneily kautta uimakoulu, kilpauimari, mikä nyt olikaan jaksolla, ja se oli oikein mukava. Nyt tuli tämmönen kunnon throwback tänne, kun Nate on tämmönen pieni poika, jolla on jäänyt kiinni jostain pahasta, ja ui että, tää kyllä näyttää nätiltä tää Nate, ja ui jumaa, oli kyllä kunnon hienot vesi tota kiidot siellä, ja joo, kyllä, niinku viimeksi muuten sanoin, niin tosiaan aikoinaan Uncharted oli uutista, että Uncharted 3:ssa Nathanilla oli tehty 300 eri kasvon liikettä, piirrettä tai jotain tämmöistä. Tässä pitäisi olla 500, eli sille kasvulla on tehty paljon erilaisia, en tiedä tosin tälle näin, mutta tää on oikeesti kunnon, kun me ollaan saatu jo uida ja nyt me saadaan pelata lapsi Nathanilla ja mennään vaan ikkunasta, täällä joku vilkuttaa jotain valoa, vaaroja kohti, oli joku tää luku ykkönen, joku tämmönen. Työn eteenpä, hyppää yli. Yeah, I see you. Kuka sä olet? Oho. Tästäkö Tästäkö Nathani aloitti sen kaikki kiipeilemisen? Tästäkö hänestä tuli tämmönen parkour-mestari? Ainakin tämmöstä hienoa parkouria tähän alkuun. No ei parkouria. No okei, on tää kyllä parkouri. Hienoa tämmöstä hyppimistä, perinteistä Uncharted-pelien tämmöstä. Että tää hypitään yleensä hyvin paljon. Ja tämmöstä kiipeilystä se katolla. Hetkonen, mihin... Hetkonen. Mitä pelit me halutaan, että mennään? Tänne. Okei, okay. Nice and quiet. Nice and quiet. Mitäs täällä? Mitä? Tämä... Okei. Okay. Nyt hiljasti. Äkkiä. Ettei kuka huomaa. Kuumutus. Isn't it our job to help boys like him? In the meantime, I'm collecting a dozen boys under my care. What do you want me to do? You know my help. I'm not ready to give up on him yet. Niin. You can't keep avoiding it. Ja niin tota... Look, I'll talk to him in the morning. Niinpä. Okay. Tosiaan, joo, viime jaksossa oli kysely tästä uusen 4 hypeä. Nyt tällä hetkellä, kun mä tätä kuvan, niin eka jakso on uppautumassa YouTuben puolelle. Ja katon sitten vaikka jossain seuraavissa osissa teidän mielipiteet. Koitan sanoa ne videolla. Mutta oikeasti suuret kiitokset kaikille, ketä on nyt tullut uutena tai ketkä on seurannut Ratchet & Clankia. Siinä oli kyllä hieno läpipelu. Se ei ehkä loppu vedetty, kun tää jaksoa tulee, mutta... Damn it. Mutta silti. Mitäs meillä täällä on? Onks tää... Wow. It's my file. Oho. Ei huono. Nathan lue. Favorite book käytössä on yläksetä. Okei. Mitäs muuta täällä? Kierrä, zoomaa. Siellä on Nathani lukee. Siinähän me ollaan komea poika. Nice. Tästä tulee mieleen niinku joku Last of Us, kun saa niinku ympäristöä tälleen tutki. Miks me pidä tänne... Pitäks me tänne mennä? Hui! Help! Gotta get to that window. Kuinka me sinne pääsemme? Se on suuri kysymys. Move it, sister. Mitä sisko tekee? Aha. Oho, sillä on pullo siellä. Mitä? Sillä on joku salainen kätkö siellä vähän. Ottaa vähän koskenkorvaa siellä. Kupposta. Nyt se kahtoo sille, ettei kukaan näe. Nyt kerähti. Kyllä se jotain siellä juo. Menepäs pois. Vai onko se sinne loppupäivä?
Mitäs mä... Oh shit! Nathan! Come with me! Fail! Fail! Gotta get to that window. Okei, okay, mitäs päästä sitten eri kautta? Come on. Move it, sister. Ah, okei, okay, eli... Ei vaan polttaaks sitä. Nyt mä en oo ihan varma, juokse vai polttaaks? Tosiaan tämän päivän kysymyksenä... Vastatkaa kaikki mielellään. Oletteko te pelannut aikaisempia Unchartedia? Mikä on ollut teidän lemppari Uncharted? Aha. Mr. Catherine, I've forgotten my keys again. Can you open the gate for me? Coming, father. Tulossa, isä. Tosiaan, päivän kysymys, mikä on ollut teidän lempi Uncharted näistä aikaisemmista, jos ei tätä vielä lasketa? Itselläni on Uncharted 3, kyllä aika monen mielestä 2 on ollut parempi, mutta mun mielestä 2 ja 3 on yhtä hyviä. Koska mä pelasin ehkä vähän väärässä edes, kun mä pelasin eka 3, sitten periaatteessa Sam, myöhemmin 1 ja 2. Niinpä Sam, odota. Odota meitä. Niin, niin. Mulla on Uncharted 3, koska siinä alussa on se eeppinen baaritaistelu, jos muistatte mun läpipelusta. Ja en tiedä, onko täällä joku niin kauan sitten seurannut. Täällä on kyllä on kuullut, että on ollut aikaisemmin on kysynyt, että kuinka on seurattu. Niin. Almost there. Nyt tää putki menee rikki. Aha. Mistä mä arvasin? Melkein joka Uncharted'issa joku putki menee rikki ja sit se mitään hypätä jostain eri kautta. No vähän meni rikki. Mitä? Onks tuo Sam? Kuitenkin joku muu. What? Reppu. It's good to see you, little brother. What is that? Really? Again? It's nothing. You told me he'd stay out of trouble, though. He was talking shit about us. So? He said that Dad dumped us here because we're worthless, and Mom is in hell because... Nathan, come on. They're just saying it because it gets to you, all right? You just gotta learn to laugh it off. You wouldn't. Well, do as I say, not as I do. Here. You'll catch cold. So, what are you doing here like this anyway? If the nuns catch you, they're gonna call the cops. Well, I got something for you, and I couldn't wait till Christmas. What? It's outside. What happened to us staying out of trouble? This is an exception. Mm-hmm. Uh-huh. Nice jump. Uh-huh. Come on. Yeah, give me... What the vaikeuksia pitäis olla... Mä ajattelin, että pitää olla vaikeuksia pysyä erossa. No koita taas pysyä. Ai että, mutta joo, päivän kysymyksenä vastata kaikki mielestä, mikä on teidän ollut teidän suosikki Uncharted niistä vanhoista Uncharted-peleistä? Ja kannattaa, jos et ole vielä pelannut, niin Pleikka 4 on olemassa Uncharted Nathan Drake Collection, eli siinä on Uncharted 1, 2 ja 3. Ja sitten on toki tää 4 erikseen. Itse ostin sen Collectionin, koska en oo 1 ja 2 pelannut, mutta 3 on pelannut. Oli ihan vörtti. 1 huomasi, että oli vähän semmoista joo aloitusta, eka sarja peli oli sitten 2 oli hyvä ja 3 oli paras. Katsotaan minkälainen 4 tulee olemaan. You didn't prop it. I did. At least I thought I did. No, it doesn't matter. We're gonna take the high road. The high road? Just follow me. Watch this. Whoa. And now? Holy. Otamme tien korkeaksi kohti taivasta. Have you done this before? Once or twice. Niin tosiaan, niin... Katsotaan minkälainen tää tulee olemaan. Ainakin tässä on luvattu kaikenlaista Nathan Drakella suuremmat kasvonpiirteet. Sitten tässä on luvattu 10 kertaa isommat maailmat. Siinä on ainakin mitä mä oon kuullut näin alkuun, en muuta tiedä sitten.
Sen verran vaan kerran mitä tiedän. Tiedän, sä kuulet. Tappuu töitä. Oho, sää melkoinen VR. Onks tää nyt se isoveli, mikä on pahempi, ja Nathan on tämmönen kiltti poika. Ai että, ainakin tuttuja hiippailupiirteitä. Hyppää Nathani! Hyppää Harri! Eiku nyt on hyppää Nathani! Nyt on hyppää Harri. Kiitos. Kiitos. No big deal. Joo, ei. Pikku juttu. Itse mulla on kyllä, jos mä ite menisin tämmöstä hyppimään tämmösiä matkoja, kyllä varmaan sattus. Oho, noni. Onko me Big Benille? Onko tää Englanti? Ei vaan, läppä. En tiedä kyllä mikä maa täs. Työnä. Okei. Mitä sinulla on täällä, Sam? Mitä sinua odottaa? Keskeltä. Middle. Ui. Uijaa! Tästäkö Nathani oppii kaiken tämän? Kyllä. Tästäkö Nathani oppii kaikki nämä hienot taidot? Hänen veljeltään näköjään. Ai että, kyllä mahtavaa, kun päästään näillä muulla hahmolla pelaajalle. Uijaa! Oikeesti tämä on tosi mahtavaa hommaa, että päästään näin niinku throwbackeja ja pelailemaan ylipäätänsä vähän. Mehän ei muussa Unchartedissa periaatteessa muilla hahmolla pelattu, paitsi kolmossaan pelattiin tällä Nathanilla. Siinäkin oli semmonen throwback juttu. Ei mun muistaakseni muissa ollut. Aha. No miksi sä voi hypätä noin korkealle? Tää ei oo tavassa beta-vaiheessa tää Nathani. Tää ei pysty näin korkeasi hyppiin. Not bad. Oi, nätit maisemat. Ja tosiaankin. But you do know where you're going, right? More or less. Aha, kyllä. Kutakuinkin tiedä. Tosiaankin tässä käy aika moni varmaan kohta jossa olisi silleen, että joo, suolu, mä vedin tää jo niinku kolmessa päivässä tai jotain, niin. Mutta itsehän mulla menee, kun mulla on töitä, koulu, nyt on työharjoittelu. Sitten on ei oikeastaan ehkä hirveesti muuta. Hyvä, hengitä rauhallisesti, hengitä syvää. Ja niin tässä on kaikenlaista, niin sen takia mulla ehkä menee kuukausi vetää, että ui! Se oli lähellä, Niin kuukausi mulla ehkä menee vetää tää, ja sitten sen, ja kyllä koitetaan tätäkin striimailla. Kaikki on lupailu. Far Cry Primaali meidän piti striimata, mutta mä striimasin silloin yksi kerta, niin huomasin, että ei sivutehtävä olekaan niin mielenkiintoista, kun se on vedettynyt läpi. Ratchet & Clank kyllä haastattelussa koitetaan striimata, ja sitten tätä on multiplayeria, kyllä. No. Joo. Kiitos. Oh god, anna mun kokeilla. Juu, elikäs. Mistä mun tuntuu, että heitä se. Oo. Okei. Kunnon tartsanit. Sitten Sami vielä sieltä. Jääkö mennä naruun sinne? Jäi näköjään. Rip. Miss sitten? All right. After you. Thanks. Brother. Hey, brother. Tässä meillä täällä alhaalla on. Just like that, we're out. All right. Check it out. Huh? Whoa, you got the 250? 250? What are you talking about? No, this is the 500cc twin. No way. Yeah.
Where'd you lift it from? Whoa. That's a low blow. But hey, I'll have you know that I am a changed man. Bought this with hard-earned cash. Here, come on. Take a seat. What? The only time you pull a stunt like this is when you're trying to make up for something. You are too smart for your own good, you know that? All right. I got this job. Pays well. Really well. But, gotta leave town for a little bit. What's a little bit? Like, a year. At the most, and then I'll be back before you even know it, all right? You're bailing on me. Come on, don't be so dramatic. What, so it wasn't bad enough to leave me in that place? How could you do this to me, Sam? Hey, wait, I'm doing this for you. The money I make is for the both of us. And then in a couple of years, when you're out... years? Take me with you. I can barely support myself. I'll pitch in. I know you think the orphanage sucks. You have no idea. Yeah, but it's the best thing for you right now. Right? Just gotta trust me on that one. It's not fair. Yeah. Nothing about our lives has been fair. But we've made it work. Right? Sure. Well, you know, the bike wasn't the only surprise. And I guess I'm gonna have to ruin the next one. What? I found Mom's stuff. Everything that Dad sold, I tracked down the buyer. If you're saying this just to make me feel better... No, I swear to God. Where? On the other side of town. What do you say we go and get it back? You mean steal it? It's not stealing if it was ours to begin with. I'm pretty sure the cops aren't gonna see it that way. Well, then let's not get caught. You ready for this? Hell yeah. Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh? You're gonna have to do a better than that, pal. Acabemos con esto. Tuo on hullun hienon näköiset. Siis tää on hullu nätti peli. Näitten kasvot ja siis tää, taas tää siirtyminen. Miksi me ollaan jossain vankilassa? Mitä me täällä tehdään? Ja nyt on jotain espanjalaisia. Tää on Guerscados, Testeista astus. Durin Dare. Darus Tustas. Miksi me ollaan vankilassa? Suuria kysymyksiä. Ui! Hui! Okei, nyt alkaa... Miksi täällä mua hakataan? Pelkästään. Pudota se. Ei, Gustavo. Ei, Gustavo saa meidät melkein. Ei. Nyt. Siitä. Oho. Voisi sanoa meidän Benjamin, mitä Aspereimon parati. Mitä sä sanot? Sieltä. Ai että tää on hullu siis tää siirtymä. Ja nyt äskeistä klipistä näki kuinka nätin näköistä tää on. Okei, nyt sattuu. Mä hakkaan kolmio. Ei mitään tapahdu. Oh. Suelti me! Right, little guy? Voy a matar, hijo, come mierda! Hey, give me a call when you're tall enough to ride the rides! Te voy a sacar tiras por el culo! Solitaria! Cállalo! Te voy a estar esperando aquí, eh? Mä kyllä ymmärrän. Ymmärrän teidän pointti. Oho, anteeksi mä puhuin. Abre! Come on. How long am I supposed to be in here? Huh? Where's the toilet? You looking at it. Have fun. I will. Gracias.
get up. Oh, man, I was having a great dream, too. Ah, hey, hey, hey. All right, easy. Ah. All right, calmate. Helvetillinen paikka. Ehkä me tähän jaksoon nytten lopetellaan jakso 2. Tämä on aina hyvä lopettaa tälleen, kun loppuu ja tosiaankin vankilaan päästiin. Ai että tuo siirtyminen, näittekö ne kasvonpiirteet siinä, kun ne oli mopon päällä? Ai että, kyllä on ihan, ai että on kyllä kauniisti tehty tätä alkua. Aina näihin jaksoihin tai näihin lukuihin olisi mun mielestä tosi hyvä niin kuin lopettaa. Ne on näköjään sopivan pitkiäkin. En tiedä, jotta voi olla pitempiäkin, ainakin edellisissä oli, mutta miksi me olemme vankilassa ja mitä tapahtui, kun me oltiin menossa mopoille ja sen Samin kanssa siellä menneisyydessä ja mitä täällä tulevaisuudessa tapahtuu. Siis suuria kysymyksiä, mikä oli se saarikohtaus. Ja tässä on 3 niin kuin suurta aukkoa, mutta kai ne selviää tässä. Mutta suuri kiitos, muistakaa tykätyspiirte, kommentoikas asia, tilatkaa nyt tapahtuma ensimmäisenä ja muistakaa vastata päivän kysymykseen, mikä on teidän lempi Uncharted ja edellisistä Uncharted 1, 2 vai 3. Vastatkaa mielelläni, haluan kuulla, itsellä oli se 3. 2 ja 3 on yhtä hyviä kyllä. Se on morjesta, moi ja seuraavaan videoon. Hei hei!